Kouvolan Kankaan ala-aste, Kari Laitinen, luokat 3456. Kari piti pientä pitkän Saksan lukijajoukkoa hyvin hyppysissään, olematta liian jämäkkä, mutta piti kuitenkin etenkin pojat jotenkin aisoissa, ja lopputulemana voi ainakin sanoa, että yllättävän hyvin aika moni on niin kuin elämässään hienoja asioita sen jälkeenkin päässyt tekemään. Että siitä tuli hyvä pohja aika monelle. Kari oli hauska, riittävän jämäkkä, suoraviivainen, ja veikkaan, että aika moni muistaa sen, että sorsa on puolisukeltaja. Et tarvittaessa sitten pystyy vähän hassuttelemaan, että hyppäsi joskus opettajan pöydälle ja rupesi pitämään sorsan ääniä ja näyttämään, että miten tämä homma toimii. Siinä niin kuin neljäsluokkalaiset niin kuin oppii, että okei, että näin se menee. Ja sitten vastaavasti, että jos piti katsoa, että kuinka korkea on kirahvi, niin sitten mentiin koulun seinälle, otettiin ulos ja seinälle, otettiin mittanauha ja katsottiin, että kuinka korkea se on, niin se havainnollisti niin kuin tenaville aika hauskasti, mistä on kysymys.